veitsisarja ja tukki. Ruostumattomasta teräksestä tehtyjen veitsien terä on koko kahvan mitalta kahvan levyinen. Niillä hoidat kaikki keittiötyöt terävästi ja vaivatta, ja ne tekevät Keramicor-keittiöstäsi täydellisen. Maksat vain toimituskulut. Muista myös 30 päivän palautusoikeutemme. Jos et ole täysin tyytyväinen Keramicor-paistinpannusi, voit palauttaa sen 30 päivän kuluessa täyttä hyvitystä vastaan. Älä odota enää sekuntiakaan. Tilaa nyt! Tämä oli Best Directin tarjoama Keramicor-paistinpannun mainos. I rock the day and the night, and the morning after, I start again. Taurinin voimaa nyt miesten ihonhoidossa. Hydro Energetic Extreme Kickstart Wake Up. Virkistävä kosteusgeeli, joka on energialataus kasvoillesi. I remember my craziness, my excess, but it never leaves a trace. Why stop? Uusi L'Oreal Men Expert Hydro Energetic Extreme. Why stop? Hojo, iso pomo. Rapisiko joku? Rapisikai. Lorisiko joku? Lorisikai. Kahisiko joku? Uutelemati, heti oma. Nyt halvalla R:ltä. Settikismettiä ja Fanta-pullot. Kioski. Nopea ja mukava on asiointi. Sain helposti koko perheen pyörät mukaan Saksan reissuun. Naapurin pyörätilitys jäi satamaan, kun ei tainnut ihan säännöksiä noudattaa. Vielä kun telineen saa kätevästi kallistettua, niin sai virvokkeetkin takakonttiin paluumatkan. Ford C-Max on luotu sinua varten. Innovatiivisia ominaisuuksia, kuten sähkötoiminen takaluukku ja aktiivinen pysäköintiavustin. Tervetuloa taas kurvailemaan moottoripyörän maailmaan. Aluksi tutustumme KTM-moottoripyörämerkkiin. Itävaltalainen valmistaja, joka tunnetaan cross- ja enduropyörien lisäksi nopeista kilpamoottoripyöristä sekä laadukkaista katupyöristä. KTM on itävaltalainen yritys, jossa on ollut 3 perustajajäsentä. Kirjaimet KTM tulee perustajajäsenten sukunimistä: Kronreif, Trunkenpolz ja paikkakunta Mattighofen. Ja ensimmäiset moottoripyörät on valmistettu ihan yksittäiskappaleina kilpailutoimintaa varten ja varsinainen sarjatuotanto on aloitettu 1953. KTM liitetään aika vahvasti aina tämä oranssi väri. Mikä siinä on taustalla? Täytyy sanoa, että oranssi väri toimii hyvin markkinoinnissa, mutta sen suurempaa syytä sen oranssin värin käyttämiseen en osaa sanoa. Että 90-luvun lopulla tosiaan otettiin oranssi väri käyttöön moottoripyörissä tai KTM-pyörissä ja syytä siihen en osaa sanoa, että miksi se on silloin valittu oranssi. Kesällä 2012, missä vaiheessa mennään Suomessa sekä kansainvälisesti KTM:n suhteen? KTM:n suhteen meillä on hyvä tilanne. Ollaan tällä hetkellä oltu pari vuotta jo eniten markkinaosuutta nostanut merkki Euroopassa ja Suomessa. Mutta muuten tosiaan moottoripyöräalalla menee suht koht heikosti. Et esimerkiksi Suomessa nyt niin 2009 ollaan myyty reilusti 12 000 moottoripyörää tai rekisteröityä moottoripyörää. Ja tänä vuonna taitaa tehdä tiukkaa, että päästään 5 000. Mistä tämmöinen pudotus voisi johtua? Kyllä tietysti niin kuin yleismaailmallinen taloudellinen tilanne on se, mikä
vaikuttaa eniten siihen, mutta jotenkin tuntuu siltä, että moottoripyöräily ei ole kaikilla ikäryhmillä enää niin kuin se kaikkein makein juttu. Et jotenkin meillä alana olisi sitten taas tehtävää siinä, että saataisiin moottoripyöräilystä taas kiinnostaa. Tässä on tämmöinen KTM Adventure 990 matkapyörä, 2-sylinterinen twini, 115 hevosvoimaa, vääntöä vähän reilu 100 newtonia ja runsaasti löytyy lisävarusteita sekä myöskin ABS-jarrut heti vakiona, myöskin virran ulosottoa kojelaudasta eli navigaattoria ja muuta pystyy helposti kytkemään. Ja matkatavarakapasiteettia löytyy myöskin paljon ja runsas lisävarusten valikoima pyörää. Soveltuu sekä kaupunkiin että pitkille matkoille. Onko KTM:llä tämmöiset tietyt erityiset arvot yrityksenä? Kyllä KTM:n arvot varmaan perustuu tuonne kilpailutoimintaan. Kaikki tuotekehitys ja testaaminen ja näin poispäin tehdään kilpailutoiminnassa ja niiden tulosten kautta tuodaan sitten tuotantopyörä. Millainen on KTM:n tämmöinen tuotantofilosofia ihan siviilipyörien suhteen? Se on just niin, että osat testataan siellä kilpailutoiminnassa ja silloin kilpailutoiminnassa käytetään hyvin korkealaatuisia komponentteja, jolloin ne korkealaatuiset komponentit on pakko tuoda sit myös tuotantopyöriin. Eli filosofia on tosiaankin se, että lähes kaikessa pyritään käyttämään mahdollisimman korkealaatuisia ja hyvin testattuja komponentteja. Tässä meillä on vastaavasti KTM 690 Duke, täysin uusi malli tälle vuodelle. 1-sylinterinen matala kevyt pyörä, sopii myöskin vähän lyhyemmälle kaverille. Ja löytyy myös ABS-jarrua, myöskin lisävarusten valikoima on erittäin laaja. Polttoaineen kulutus on erittäin pieni, 3,3 litraa 100 kilometrillä. Ja hintakin hyvin maltillinen, karvan alle 10 000 euroa. Kerrotko meille jotain KTM:n pääkonttorista ja tehtaasta tuotannosta? Niin kuin aikaisemmin mainitsin, sijaitsee Itävallassa, Mattighofenissa edelleen, ihan kilometrin sivussa siitä, mitä se on ensimmäiset tehtaat alun perin sijainnut. Koko Mattighofen mun käsittääkseni on kasvanut ja kehittynyt tämän moottoripyörätehtaan ympärille ja tällä hetkellä KTM:llä toimii 3 tuotantolinjaa ja kesän aikana otetaan 1 vanha tuotantolinja uudestaan käyttöön, koska kysyntä on ollut taas tässä kohtaa sen verran suurta, että tarvitaan lisää tuotantoa. Tänä vuonna tavoite olisi myydä ja tuottaa 102 000 moottoripyörää yhteensä. Kilpailutoiminta on KTM:llä ollut aina tärkeässä osassa ja on tietenkin sitä edelleen. Näitä saavutuksia on ihan mieletön määrä. Joo, nyt en ihan tarkkaan tiedä tällä hetkellä, että kuinka monta maailmanmestaruutta on, mutta lähemmäksi 200 niitä on. Jossain kohtaa mainostettiin, että 180 maailmanmestaruutta ja siitä on vissiin jo vuosi aikaa. Että niitä on tosiaan monena peräkkäisenä vuonna motocrossista ja endurosta ja ratapyöräilystä ja niin poispäin. Nuorten motoristien koulutus on tärkeä osa liikennekasvatusta. Ajotaito punnitaan usein yllättävissä tilanteissa. Moottoripyörällä, mopolla, autolla. Puhutaan paljon tämmöistä ennakoivasta ajosta. Mitä se suomen kielellä tarkoittaa? No, siihen on monenlaisia määritelmiä. Mä oon varsinkin nuorten ihmisten kanssa paljon koittanut puhua siitä tulevaisuudesta. Ja lyhyellä tähtäimellähän siellä liikenteessä niin se meidän tulevaisuus niin on suunnilleen 3-4 sekunnin päässä. Siellä meillä pitäisi olla katse, jotta meillä jää prosessorille aikaa käsitellä niitä tilanteita, joita siellä on tulossa. Ja osataan varautua niihin, osataan sovittaa nopeus oikein ja kaikkea tällaista. Millainen on yleisesti nopeuden merkitys näissä vaaratilanteissa? No, lähes kaikissa vaaratilanteissa nopeus on jonkinnäköisenä osallisena. Se voi olla
ihan liikennesääntöjen mukainen nopeus, mutta vaan siihen kyseiseen tilanteeseen liian suuri nopeus. Mutta kyllä niin kuin valitettavasti sen nopeuden vaikutus on suuri niissä vaarissa. Jos ajatellaan asennetta moottoripyörän sarvissa ja auton ratissa, poikkeaako se jotenkin toisistaan? No kyllä monella poikkeaa. Tosin molempiin suuntiinkin voi poiketa jossain tilanteessa, mutta valtaosalla poikkeaa kyllä niin päin, että moottoripyörällä ajaessaan ollaan varovaisempia, koska tunnustetaan se, että meitä kuitenkin sitten sattuu heti, jos jotain tapahtuu. Ja tässä yhteydessä ehkä aika jännä juttu, niin moni sanoo pitävänsä moottoripyörällä paljon pitempää etäisyyttä edellä ajavaan kuin autolla ajaessa just sen takia, että esimerkiksi tiellä on usein sinne pudonneita kuulumattomia esineitä, jotka saattaa lentää sieltä moottoripyöräilijän silmille tai jäädä renkaitten alle, niin jos ajetaan liian lähellä. Mutta toisaalta niin onhan kyllä sitten ihmisiä, jotka hakee siitä moottoripyöräilystä vähän sitä vauhtia, perinnää, pauketta. Ja heitä varten niin sit onneksi Suomessa on moottoriratoja, missä pääsee purkamaan ajohaluja ja oppimaan paljon lisää. Ne on erittäin tärkeitä taitoja myöskin turvallisuuden kannalta. Te satsaatte erittäin vahvasti nimenomaan nuorten liikenneturvallisuustyöhön. Mikä tässä on taustalla? Nämä projektit ovat osana Euroopan unionin liikennekasvatustyöprojekteja ja Michelin on ollut alusta asti niissä mukana eri muodoissaan. Ja Michelinillä liikennekasvatus ja liikenneturvallisuustyö on ollut aina alusta alkaen lähellä sydäntä. Useasti nuoret autoilijat ja moottoripyöräilijät joutuvat muun muassa taloudellisista syistä säästämään näissä rengasasioissa. Mikä on sinun viestisi heille? No, rengas on siinä moottoripyörässä tai autossa, niin se on kyllä niin tärkeä turvavaruste, että siitä ei pitäisi ensimmäisenä säästää. Jätetään mieluummin sitten joku tarra tai joku muu pienempi asia hoitamatta siihen ja laitetaan ensin renkaat kuntoon. Tämähän on meillä ollut se perisynti, että lasten ja vaimojen kautta äitien autoissa tai kulkuneuvoissa on valitettavasti ne huonommat renkaat ja perheen pää kulkee niillä hyvin varustetuilla renkailla ja se pitäisi olla kaikilla. Ei päinvastoin, vaan se pitäisi olla, että kaikilla on hyvät renkaat, koska se kulkuneuvo on juuri niin hyvä kuin sen renkaat ovat. Millä tavalla sen hyvän ja kehnon renkaan toisistaan erottaa muuten kuin ihan puhtaasti kulutuspinnan perusteella? No, kulutuspinta on tietysti se kaikkein tärkein tekijä. Siinä pitää olla riittävästi pintaa. Toinen tekijä on, että koska meillä on erityyppisiä pyöriä, moottoripyöriä, niin ne vaatii erilaisen renkaan. On kyseessä iso matkapyörä, custom-pyörä, enduropyörä. Näihin kaikki löytyy oikean tyyppinen rengas juuri siihen ajoon, jolloin se laite toimii niin kuin se on suunniteltu toimivaksi. Hojo, iso pomo! Elokuvasi tuli! Tuliko rajukuva jo? Kiva! Rajuko kuva? Tosi raju. Moni paha kamujelasi. Vauhdikas toimintaseikkailu. John Carter. Tämä ja kaikki muut vuokraelokuvat vain 4,50. Älkioski. Nopea ja mukava on asiointi. Vaadi aina parasta. Valitse suorituskyky ilman kompromisseja. Koe hiilen voima deodorantissa. Uusi Carbon Project 4-in-1 Men Expert. Ainesosia, jotka taistelevat kosteutta, hajua, bakteereita ja tahroja vastaan. Tehokasta suojaa 48 tuntia ilman kompromisseja. Uusi Carbon Project 4-in-1 antiperspirantti. L'Oreal Men Expert. MotoGP-matka jatkuu. Seuraavaksi Laguna Seca 27.–29. heinäkuuta. Suorana. Nelonen Pro tarjoaa maailman kovimmat golfturnaukset. Suorana. British Open. Nelonen Pro.
Mike ja Frank kiertävät ympäri Amerikkaa penkomassa toisten hylkäämiä romuja ja yrittävät tehdä arvokkaita löytöjä. What about your cash register over here? Is that something you sell? Well, maybe, but I don't know if you'd want to pay the price. That's a national cash register. Yes, it is. Amerikan kovimmat keräilijät. Maanantaisin 10:00. Jimillä. I expect 100% commitment, passion and dedication for the love of food. Taas etsitään Australian lahjakkainta amatöörikokkia. MasterChef Australia. 13. elokuuta alkaen. Jimillä. Muuttajat-sarjan yhdessä jaksossa seurataan 2 eri perheen tai ihmisen muuttoa. Yhdessä jaksossa yksi muutto alkaa ja toinen muutto loppuu. Ei. Me käydään kuvaamassa, kun ihmiset pakkaa, fiilistelee vanhassa kodissaan. Siinä muistellaan vähän menneitä, mitä siellä on tapahtunut. MM2005-projektista mä olin isoja. Me on huomattu, että ihmiset ottaa meidät hirveän avoimesti vastaan ja kertoo tarinoita elämästään ja tavaroistaan. Tästä. Uusi kotimainen sarja muuttamisen ihanuudesta ja kurjuudesta. Muuttajat. Syyskuussa Jimillä. Se oli näin kätevä mies. Ja seuraavaksi esittelyssä 2 italialaista unelmapyörää. Sporttitykki vastaan muskelimasa. Niin, tänään esittelyssä todella upea MV Agusta F3-pyörä. Kerro vähän tuosta MV Agustan taustasta. Millaista moottoripyörätehtaasta on oikein kysymys? MV Agustahan on italialainen laatumerkki ja ehdottoman rajattuja tuoteeriä tekevät asiakkaalle, erittäin laadukkaista palikoista. Ja sitten voisi sanoa jopa näin, että on pyörämaailman Ferrari. Te olette saanut nyt tänne Ouluun tämmöisen aika upean F3-mallin. Sekin taitaa olla aika harvinaista herkkua. Kyllä, että nyt on kyseistä merkkiä on tehty tämmöinen F3, eli rivi 3 koneeltaan, 675 kuutioiltaan. Tehopainosuhde on aivan huippuluokkaa tämän kokoiseen pyörään, eli 128 hevosvoimaa ja 173 kiloa on kuivapaino. Ja koottu ihan huippupalikoista alusta, kaikkia elektroniikkaa löytyy. Ja tosiaan rajattu erä sikäli mikäli, että niitä 2 tuli Suomeen ja toinen on tuossa meillä nyt sitten saatiin asiakkaalle toimitettua. Tämä sun nykyinen pyörä on tämmöinen äärimmäisen upea MV Agusta F3. Miksi olet valinnut nimenomaan italialaisen pyörän? Niin, se on vähän italialainen design on. Kotona voi perustella sitä hienon taulun tai hienon patsaan. Mä ostin hienon moottoripyörän, joka on ainutlaatuinen. Kerro vähän tästä F3 noin niin kuin kuljettajan kannalta. Millainen pyörä se on ajaa ja näistä erikoisominaisuuksista? No, pyörähän on tosi sporttipyörä, mutta ajan myöskin paljon kadulla, normaali liikenteessä. Toimii siellä ihan ok, mutta myöskin olen harrastusmielessä muutaman kesän ajanut rata-ajoa myöskin tuossa lähirata on Kemorassa. Tulee muutaman kerran kesässä käytyä. Pyörä sopii sinne erittäin hyvin. Ja designin palaan vielä, että se on loistava, hieno. Plus sitten soundi, 3-pyttynen. Se soundi on aivan erilainen kuin esimerkiksi vastaavissa japanilaisissa. Minkälaista keskustelua se herättää, kun sä ajat kahvilaa ja sulla on italialainen MV Agusta ja kavereilla on ehkä jotain vähän perinteisempiä merkkejä? niin, ei sellaista tilaisuutta, että ajassa johonkin parkkiin tai täällä Nallikari on aika suosittu tällainen paikka, missä pyörillä käy aina iltaisin pyörähtämässä, niin aina tulee koputtelijoita olkapäälle, että mikäs laite tämä on, että aika makea ja tietenkin mistä niitä saa ja tälleen. Italialainen Ducati on yksi mielenkiintoinen tuotemerkki valikoimissa. Kerrotko vähän tästä brändistä? Joo, Ducatihan on erittäin hieno laite. Voisi sanoa jopa, että design-tuote. Hienosti viimeistelty, kaikki yksityiskohdat on mietitty viimeisen päälle. Ja
ihan pyörämaailman huippua minun mielestä ja niin asiakaskuntaakin kyllä on kertynyt ja on uskollisia Ducati-kuskeja hyvinkin paljon Suomessakin. Viime vuonna esiteltiin Diavel-malli. Minkälainen pyörä tämä Diavel oikein on? Diavel on tosiaan huippu-uutuus viime vuonna julkistettu uusi malli ja spekseiltään ihan huippuluokkaa, että tuo takana oleva malli tuossa justiinsa niin vähän reilu 200 kiloa kuivapaino, 162 heppaa. No se kertoo jo alaharrastajalle suurimman osan ja sitten siinä on eri karttoja, eli on sporttikartta ja normaali kartta ja sitten on tämmöinen niin sanottu kosteajon moottoriohjauskartta vielä. Sulla on myöskin henkilökohtaisesti aika paljon kokemusta juuri tästä mallista. Olet sitä testannut ja kokeillut. Millainen se on ajaa? No sehän tulee aina hymy suu pieniin, kun muistelee niitä aikoja. Että tosiaan viime kesänä joutui niin sanotusti työn puolesta tuommoista aina välillä ajamaan, niin kyllä se on ihan hienoin laite, millä on koskaan ajanut, täytyy sanoa. Että todella tehokas, vääntävä kone. Ja aina kun menin jossain pysähtymään kahville tai torirantaan täällä meillä Oulussa, niin aina tuli selkään koputtelijoita kysyjiä, että mikäs ihme laite sulla onkaan. Ja vaikka se näyttää tommoselta, voisi sanoa, että massiiviselta, niin se on erittäin kevyt. Suorituskyky on ihan viimeisen päälle huippua ja erittäin hyvä ajaa. Ja kyytiläiselläkin on vielä loistavat puitteet siinä. Että en hienompaa laitetta kyllä keksi tällä hetkellä, kaksipyöräisistä. Diavelin ääripäästä löytyy AMG-versio. Mitä siinä mallissa on erikoista? Se on tehty yhteistyössä AMG-merkin kanssa. Eli kaikki Diavel AMG:t on numeroituja ja kaikissa on käytetty hiilikuitua ynnä muita erikoisosia. Ja esimerkiksi mainittakoon pakoputki on AMG tekemä ja suunnittelema ja sitten on vanteet, nämä sanotaan, että huomattavimmat osat. Toki istuun on myös erinäköinen. Että se on niin sanottu lippulaiva Diavelin mallistosta. Ratamoottoripyöräilijä Jarno Saarinen oli 70-luvulla silloisen MotoGP:n supertähti. Paronin muistonäyttelyyn kannattaa tutustua Lahden moottoripyörämuseossa. Me kävimme paikalla. Niin, 2012 vuosi on juhlavuosi myös Jarno Saarisen uran kohdalla. Millä tavalla tätä juhlavuotta juhlistetaan? No täällä Lahden moottoripyörämuseossa on tämä näyttely ja varmaan Imatran ajoihin tulee jotain. Ja sitten on tulossa kirja syksyllä, joka kertoo Jarnon elämästä, siitä minkälainen hän oli. Sitä tekee Arto Teronen ja se on Urheilumuseosäätiön kustantama. Kun henkilökohtaisesti muistelen 70-luvun alkupuolta ja Jarnon huippuvuosia, niin hänhän oli myöskin suomalaisen mittapuun mukaan todellinen superjulkis. Niin, varmasti, tai oli jo suosittu eläessään Suomessa ja ulkomailla. Millaista kalustoa täällä on esillä ja minkälaisia esineitä? No, täällä on Jarnon 250-kuutioinen vuodelta 1971. Se on samanlainen pyörä, jolla hän voitti maailmanmestaruuden vuonna 1972. Ja sitten on Jarnon mopo ja sitten on Puck 125-kuutioinen, jolla hän on alkanut kilpailla. Tai on hän aikaisemmin ajanut jääradalla, mutta tämä oli ulkomaan kilpailuja. Ja sitten on pieni varikkomopo. Ja sitten on hänen ensimmäinen moottoripyörä, 175-kuutioinen Puck. Tässä on Jarnon ensimmäinen nahkapuku ja sikäläiset varusteet, mitä hän silloin alkuaikoina käytti, on tämän mallinuken päällä. Sitten tuolla on vuoden 1972 nahkapuku, millä Jarno voitti maailmanmestaruuden. Ja sitten on vuoden 1973 nahkapuku. Ja niin kuin näkyy, niin kyllä tosiaan ajopuvut ovat muuttuneet, mitä ennen oli. Ne oli ohutta nahkaa, nyt ne on jo kaiken näköisiä turvalaitteita ja suojia täynnä. Et ne on tosiaankin 40 vuodessa tosi paljon muuttuneet.
Jarno Saarisen suuruuden päivistä on kulunut jo noin 40 vuotta. Mikä on se asia sinun mielestäsi, minkä vuoksi hän on edelleen niin pidetty, suosittu sekä Suomessa että maailmalla? No tietysti lähinnä hänen ajotaito, josta on sanottu, että hän oli häikäisevä. Ja hän oppi jääradoilla tämän taidon. Ja hän kallisti pyörää sillä lailla, että hänen koko paino oli pyörän ulkopuolella. Ja nykyään kaikki ajajat ajaa sillä tyylillä. Ja sitten myös hänen tietysti julkisuuskuvat. Hän oli iloinen ja ystävällinen ja hyvä idoli. Millä tavalla sinä arvostat Jarno Saarisen uraa, jos nyt ajatellaan ihan tuommoista ratamoottoripyöräilyn historiaa? Missä hänen paikkansa on? No legendojen joukossa, ilman muuta. Hänet on valittu RR-puolen legendaksi. Mikä Saarisesta teki niin erinomaisen hyvä? Hän hallitsi tekniikkapuolen, moottorit ja muutkin. Ja loistava ajaja siihen, niin sehän se tekee. Minkälainen kaveri Jarno oli ihmisenä? Te teitte kumminkin tiivistäkin yhteistyötä. Joo. En ole vielä hänen vertaista löytänyt. Että kyllä me hyvin pärjättiin. Voitiin kilpailla kesken. Ja ne ovat vielä toisiammekin. Tämmöinen kaveri hän oli. Tässä on Jarnon varikkomopo, millä liikuttiin paikasta paikkaan ja sitten myöskin jos jäi aikaa, niin pojat harrasti leikkimistä, eli niillä ajettiin varikolla kilpaa ja taitoajoa ja kaiken näköistä tämmöistä. Että vuoden 1971 italietti. Voiko sitä jotenkin tiivistää, miksi suomalaiset ovat niin kovia kuljettajia? No mä uskon, että suomalainen sisu ja suomalaiset pärjää hyvin yksilölajeissa, että samalla pärjännyt muissakin moottoriurheilulajeissa, rallissa ja trialissa, niin kuin täällä näkyy, motocrossi. Se on se suomalaisten rohkea ja luonne ja eteenpäin pyrkivä luonne. Jarnon maailmanmestaruudesta on nyt aikaa 40 vuotta. Milloin saamme seuraavan suomalaisen RR-mestari? No nyt on ainakin Akia, jolla on kova talli ja hänen poika on sieltä tulossa ja sitä ei tiedä. Toivottavasti pian. Tässäpä tämän viikon anti. Kurvaillaan kohti ensi viikkoa. Ciao ciao. Sain helposti koko perheen pyörät mukaan Saksan reissuun. Naapurin pyöräyritys jäi satamaan, kun ei tainnut ihan säännöksiä noudattaa. Vielä kun telineen saa kätevästi kallistettua, niin sai virvokkeetkin takakonttiin paluumatkalla. Ford C-Max on luotu sinua varten. Innovatiivisia ominaisuuksia, kuten sähkötoiminen takaluukku ja aktiivinen pysäköintiavustin. Here in no man's land, and if goes wrong, we're the ones gonna get hurt. Look out! Oh boy. Erämetsien metsurit joutuvat kohtaamaan päivittäin vaarallisia läheltä piti tilanteita työssään. When it first happens, you don't really want to run out there and even do it, but it's your job and it's gonna happen. You know, you just gotta do your job.
M&D, Metsien miehet. Tiistaisin 9 Jimillä. Hojo, iso pomo. Rapisiko joku? Rapisikai. Lorisiko joku? Lorisikai. Kahisiko joku? Kuuntelemati, heti oma. Nyt halvalla R:ltä. Settikismettiä ja Fanta-pullot. Kioski. Nopea ja mukava on asiointi. Ainutkertaista. Kevytilmailu on laji, joka on tietysti ilmailun historiassa hyvin nuori. Me puhutaan muutamista kymmenistä vuosista noin kaiken kaikkiaan. Jos mennään tuonne 80-luvulle, 70-luvun lopulle, niin silloin kevytilmailukoneet olivat sellaisia, kun monilla on käsitys tänä päivänä, että nehän on varmaan semmoisia narulla kasattuja ja perunaliimalla liimattuja paperihärveleitä, jotka menee vaan tosi huimat ihmiset lentelemään. Tänä päivänä koneet ovat kehittyneet vähän niin kuin elektroniikka konsanaan. Että tässä on nyt hyviä esimerkkejä täällä Jämi-tapahtumassa tämän viikonlopun aikana, mitä todella on tapahtunut. Jos ajatellaan, että 8 vuotta peräkkäin kevytilmailu on ollut eniten kasvava ilmailulaji Suomessa, niin se jo sinällään kertoo erittäin paljon. Sitten käyttäjäryhmä on mielenkiintoinen, koska se on tietenkin laaja niin kuin monessa harrastajaryhmässä, että kaiken ikäisiä, kaiken kokoisia, miehiä, naisia, tyttöjä, poikia. Käytännössä kuitenkin keski-ikä kevytilmailussa on noin 50 vuotta. Ja mä sanoisin, että tällainen ikarus sitten käytettävyydeltään on hyvin laaja, kun se on yleisin koulukone, ei vaan meillä Suomessa, vaan suuressa maailmassakin tuolla Euroopassa ja